like a bell cup. Terve ja hei vähi, se on Sakkeplays täällä taas. Tervetuloa tänne random pelisarjan pariin. Tosiaan tällä kertaa random pelisarjassa pelataan Hill Climb Racing 1. Mä aluksi sanoin siellä kommenteissa, että mä pelasin 1 ja 2. Mutta mä vähän niinku jäin koukkuun tähän peliin osittain, niin mä en päässyt aloittamaan sitä toista. Ja mä lupasin sunnuntaina tehdä tämän videon. Joten joo, nyt pelataan Hill Climb Racing 1. Ja jos te pidätte tästä videosta, niin ehkä mä voin tehdä myös 2. random pelisarjan videon. Tosiaan joo, mä oon vähän pelannut tätä peliä. Mä oon hankinut näitä autoja. Ja tosiaan, jos et tiedä, mistä tässä pelissä on kyse, tämä on aika suosittu peli. Tällä taisi olla kuin 500 miljoonaa latausta Playkaupassa. Huhhuh, siis oikeasti tällä pelillä. Tosiaan, täällä on paljon näitä ratoja ja tällaisia. Mä en ostanut vielä todellakaan kaikkea. Herran jumala, täällä on paljon ratoja. Vois ostaa, kun tulee rata joskus. Ja tosiaan, joo, mä hankin näistä muutaman, mutta mä en oikeastaan ostanut ratoja, koska mä sain tämän kuurolla ja tästä saa ihan sikana kultaa otettua. Sitten täällä on paljon autoja, mitä voi hankkia kullalla ja kaikkea tällaista jännää. Sitten täällä on kaikki kaupat sun muut ja kaikkea sellaista. Tosiaan, joo, mä en oo kokeillut tätä tarantulaa. Mä en oo kokeillut tarantula-autoa ollenkaan. Mä ostin tän yksi kerta ja mä halusin säästää tän videolle. Eli tosiaan, ehkä mä voisin kokeilla kohta. En mä vielä kokeilla, mä kokeilen kohta. Otetaan vaikka tää basic-auto tästä. Tällä mä oon pelannukki. Otetaan vaikka toinen rata. Otetaan täältä tää. Otetaan ihan basic rata. Saaks mä basic rataa? Noniin. Maaseutu. Ja näin. Tosiaan, mä otan vähän ääntä. Tosiaan tän pelin idea on se, että sä vaan ajan mahdollisimman pitkälle ilman, että sun auto kaatuu. Ja tosiaan, näin. Mä en oo pitkään kävellyt tällä normaalilla autolla. Wow, tää on tosi niinku oudolta, en mä tiedä. Ja täällä on kaikki bensa. Jos bensa loppuu, niin sä häviät. Ja jos sä kaadut tällä autolla, niin sä häviät. Wow, mä tässä saada uutta ennätystä tuolla. Eli mun tässä päästä 1000 metriä, mun ennätys on 800 metriä vaan. Mitä ihmettä, noin vähän. Apua. Ei saa kaatua, noin. Ja mä tekoin mielenkiintoinen video, se tulee, kun pelataan Hill Climb Racingia. Siinä kakkosessa on jotain, mä en ikinä pelannut sitä Hill Climb Racing 2, mut mä en tiedä, siinä on semmonen multiplayer tai semmonen online pelaaminen. Et ehkä se olisi niinku parempi, mutta no, halusin nyt pelata tätä, mä haluan kaatua. Noi, tehot riittää. Tää on bensaa, noi. Tuo myös näkyy tuo ylhäällä, nyt näkyy, että 60 metrin päässä on toi ihme. Seuraava bensakanista, apua, hui hitto, ai mä kaaduin. Sinne meni niskat, ui mä vedin niskavoltin, nice. Mä taisin kuolla, joo. Kuljettajaan osui. Mä saisin tuplattua tän rahamäärä, toi ei ole paljon rahamäärää. Okei, nyt tää on toinen auto, ajoneuvo. Yhdä tempoota, minkä mä hankin. Tää oli tosi halpa auto, mutta ehkä pelin paras auto. Mä oon ostanut tämmösiä 1 000 000 euroa, tätä taisi olla 1 000 000. Ainakin tää oli 1 500 000. Niin, joo, mutta tempoota kyllä tuntuu ehkä parhaalta. Otetaan toinen rata, vähän mainos. Otetaan vuodenajat mappi. Mä en muista tästä mapista melkein mitään, mutta oli ihan siistin näköinen, noni. Tää on se mun vakioauto, tää ihmeä. Mikä tän nimi oli? Mä unohdin jotain auton nimeä, mutta tää on se mun vakiva-auto. Hui per! Oisin voinut vetää ehkä voltin, mutta ihan sama. Too late. Noniin. Apua. Tässä vuoden mapissa taisi olla jotain tämmösiä. Joo, esim. Toi vesi hidastaa. Täällä on kaikkea tämmöstä pientä estettä tälläin. Wow. No ne mennä koko ajan volttia, mutta en mä ihan vielä halua vetää voltti. Ehkä kuumapissa voi vetää voltti. Mikä? Rantapallo. Okei, noinkin voi olla kai esteellisä. Itse tää mun auto on ihan legenda. Kattukaa kuinka kovaa mä vedän. Nyt tulee voltti. Voltti. Käänny. Ooo! Jes mä vedin voltti. Huhhuh. Jos tää ihan voltiksi voi kutsua. Apua, nyt ollaan vedessä. Toi hidastaa aika paljon. Älä kaadu. Tää musiikki kyllä jää soimaan päähän. Miten tällä pelillä on 500 miljoonaa latausta Playkaupassa? Jesus Christ. Sitä mä ihmettelen. Noniin, onhan nyt me ollaan syksysetä tällä. Sopii tähän vuoden aikaa. Okei, mä muistan tän kohan. Eli sitten apua tuli nokkakolari, ei mä... mä kuulin tohon. Mä olin niin lähellä päästä uuteen ennätykseen. Eiku hetkinen, olin mä aika lähellä. Sitäkin tulee aika vähän rahaa, en tuplaa rahamäärää, niin... Toi kannattaa tuplata rahamäärää aika useasti. Otetaan vaikka kilpa-auto ja toinen rata. Otetaan aavikko. Tää oli ennen se rahamappi, mistä mä sain ihan törkeästi rahaa. Mutta...
Siis mä maksoin tästä kilpailusta ihan rutosti. Ja tää on aivan surkea mun mielestä. Apua! Aha, mä sain sitä voltia yhtäkkiä. Se oli vahinko. Siis kyllä varmaan hyvä on tää kilpailusta, mutta kun mulla on vielä päivityksiä tällä, mutta jotenkin tää tuntuu vaan niin kakalta. Tää kaatuukin niin helposti. Ui perhana! Mutta kyllä ajaa aika nopeeta. Oi, onks ne joku aavikkomappi? Onks ne mapin... Tää näyttää oikeesti jotain juustota. Ai, voisin kokeilla uudestaan tällä. Niin siis tää aavikkomappi oikeesti näyttää jotain juustomapilta. Toi maasto näyttää juustolta. Joo, tää väittää, että se on tää aavikkomappi, mutta ei tää näytä aavikkomapilta. Ainakaan mun mielestä. Tää näyttää jotain juustota, minkä päällä mä oon tällä hetkellä. En mä tiedä, onks mä vaan ainoa, kun ajattelee tolleen. Noniin, taso 8 pitää päästä... Siis 1600 metriä, Jesus Christ, okei, mulla on vähän matkaa. Noniin. Tää on hyvä musiikki niin täällä. No ei nytkaan hyvä. Tää mennään kaato koko ajan tää auto. En mä päästä tätä yli. Pitää ottaa vauhtia. Siis kun tää mennään kaatua koko ajan tää ihmeen kilpailu vaan mikä formula. Apua! Noniin, tää on ihan kökkö mun mielestä. Hyvä, että mä en tullannut kuultaa tän päivittämiseen. Wow! Noin. Mulla on vähän noita timanttejakin ollu. Mulla taisi olla äsken joku 600. Mä just äsken ostin jotain lootboxia. Mä sain kun legendaarisen auton osan tai jotain. Mä en vielä ymmärrä tuota auton osasysteemiä kauhean hyvin. Ui, perhana. Noniin. Melkein uusi ennätys. Vedetäänpä uusi ennätys. Apua. Nyh. Älä kaadu. Siis tää on ihan passiohedelmä. En tykkää yhtään. Nää 0 pistettä. Miten mä saan tommoitteen ääneen äsken? Noniin. Uusi ennätys täältä tulla. Joo, ei! Sinne meni niskat. Kuuluu vaan tommonen ääni. Tää on jännä, että tässä pelissä voi kustomoida tätä autoa. Mutta se ei voi kustomoida tätä tyyppejä, kuka täällä kyydissä on tällä. Mä voisin päivittää tätä. En ala päivittää. Hiljaa puhelin. Super Diesel 4X4. Mä oon vähän päivittänyt. Mä en muista oikein yhtään mitään tästä autosta. Tää on talvimappi ehkä, joo. Mikä auto tää on? Tää pitää ihan törkeetä tää. Tää on... Joo, tää auto on se, mikä pitää ihan törkeetä ääntä. Mä en tykkää tästä autosta yhtään. Tästäkin mä maksan joku 1 000 000 kultaa ihan oikeesti, mutta niinku... Onko vörtti? Ei tässä vaikuta niin hyvältä. Tää on kunnon tämmönen lumiauto tai tällainen. Wow, älä mennä nokkaille. Tää lumimappikin on aika hyvä mappi, kun mä saan ihan niin kullankerussa. Apua. Mut mikään ei ole niin hyvä kuin se kuu mappi. Se on ihan paras mappi. Vrum! Täältä tulee... Mikä tää nimi oli? 4x4 jotain. Antakaa tänne kaikki kolikot. Kling! Apua! Miten mä pääsen tosta yli? Onks tää näin kökkö täällä pääsee yli tosta? Mene! Ei, mä en päästä mäkeä ylös, mitä ihmettä. Noni, mä otan vähän vauhtia. Bensakin loppuu. Mayday, noni. Nyt on kiire. En mä kerran, bensa loppu. Se oli sun bensakanisteri. Au, mun niskat. Siis tää on ihan kakka tää 4x4, mikä tää oli. Mikä tää auton nimi oli? En ala tuplata rahoja. Tää oli... Super Diesel 4x4. Mä voisin nyt kokeilla tätä Tarantula-autoa, niinku hämähäkki-auto. Aha, tuli taas mainos. Tässä pelissä on paljon mainoksia. Noniin, otetaan toi Tarantula-auto ja mennään valtatie. Vai olisiko luola? Ehkä luola on vähän paremmin mappi. Tälle hämähäkki-autolla oli. Miten tää toimii? What the fuck? Mikä tää on? Mä en ole ikinä kokeillut tätä autoa. Siis pitäisikö tää olla jotenkin hyvä? Mä en kyllä maksanut tästä, mä maksoin vaan 100 000. Tästä autosta. Tai no auto ja auto. Tää on aivan kökkö. Heitä liiku minnekö. Siis oikeesti, pitäisikö tää olla jotenkin hyvä? Kieltämättä se oli kyllä kullan tuhlausta. Siis en mä pääse tonne bensakanisterin luo. Kattokaa tätä. Kertokaa mulle mikä tää järki on. Mulla loppuu bensa. Tää on aivan surkee. Ja mä vielä maksoin tästä kakasta. Et oo tosissa. Ei, mä hävisin. Okei, en ole ikinä kokeilla tätä saakeli. Hyi, Tarantula-auto. Ei oo hyvä auto. No niin, sit meillä on aina yksi ajoneuvo, raketti. Mistä se niinku lukee raketti? En tiedä. Eli mennään kuuhun ja valttiin ja sit mä lopetan tän video. Tosiaan raketti oli joku 1 500 000. Ja jos mä oikein tiesin, että tässä on toinen boosti. Hui, se hulluttaa bensaa paljon.
Eli kun mä painankaan jarrua ja eteenpäin, siis nopeusnappia, niin tästä tulee boostit. Okei, tää on aika hyväkin auto. Toi vaan tuhlaa bensaa takaa paljon, että sä käytät tuota boostia, mikä tässä autossa on. Tää oli yks tän pelin kalleimmista autosta, eli jopa kallein auto. Raketti! Täältä tullaan. Harmi, että toi boosti kuluttaa ihan sikana tota bensaa, mutta ehkä se käy ihan järkeä. Apua. Eli 1200 metriä pitäisi päästä, niin osuu sen, että jos... Ai perhana! Noni. Mene! Itä... Ei riitä tehot. Noni. Mene! Yes. Hyvä! Sieltä on kolikot. Klink! Ja sieltä vielä... Klink! Ja sieltä vielä... Klink! Jokei, mä lopetan. Mä en enää sanoa klink-juttua. Noni. Boosti, apua! En mä huomaa, että mä lopun bensa. Ei! Ei, bensakonestelu on tossa ihan vieressä. Ei, se oli niin lähellä osua siihen. No niin, otetaan vielä toi kuumappi. Toi kuumappi on paras mappi. Siis se on ihan sika hyvä. Tää rakettiauto, joka on hyvä siinä kuumavessa. Mä voisin päivittää tätä. Niin, tää rakettiauto ei joka hyvä kuumapissa sen takia, että sä et saa niitä ilmapisteitä tässä. Mä mun kohta näyttää teille, mistä mä puhun. Mutta tosiaan tää kuumappi, tästä saa pisteitä aika hyvin ilmassa. Se on vaan tää auto, että täällä ei saa näitä stuntipisteitä ollenkaan. En tiedä miksi. Joi! Olen kuussa. Tää on paras mappi kaikille niinku ihmeen pisteen saamiselle. Noni, siinä on bensakanisteri. Mä tarviin sen, anna tänne. Ja tätä taas siitä. Loink! Näin. Sen mennään eteenpäin. Uusi ennätys olisi ihan kiva. Siinä on seuraava bensakanisteri. Ei, mä menin sen yli. Mä en kyllä jaksais peruuttaa tohon. Mä menen vaan suoraan eteenpäin tosta. Brum, opua, bensa loppuu. Nyt äkkiä, missä bensakanisteri? Siinä. Ei ollut yhtään lähellä. Sikätetään vähän boostia. Näin. Tää biisi on niinku sama joka ikisessä mapissa. Mapissa. Se on vähän tyhmä. Tässä pelissä on niinku sama biisi. No niin, nyt mä taisin kyllä kustottaa. Miten mä pääsen ottaen tonne bensakanisteri tuolta eestä? Vedetään vaikka voltti. Jee. Joo, ihan sama. Mä hävisin tän jo. Nyt mä näytän sen hyvän taktiikan, sen mä päätän tän videon tähän. Mä olen kyllä tänään sujunut puhuminen ollenkaan. Mä en tiedä, miksi mun puhuminen on näin hankalaa tänään ollut. En tiedä, mutta lupasin kuvata videon tästä pelistä tänään, niin pakkohan se on myös kuvata. No niin, eli temppuauto plus kuumappi. Kattokaa tätä. Ettikö... Kato. Mä saan noita ilmapisteitä ihan koko ajan. Nyt tuli 200 siitä. Se ei oo vielä mitään. Siitä oli 300. Sekään ei oo vielä mitään. Nyt tuli 300. Siis tää on ihan hullu tää tempo tässä kuumapissa. No niin, kattokaa. Noi. Mä saan joku 12 000 pistettä. Pistettä. Miksi mä sanon pistettä? Siis pistettä just äsken. Ja no siis se on sama asia kuin 12 000 kultaa tässä, vai kolikkoa mitä ikinä onkaan. Että on ihan hullu tää tempoitu tässä mapissa. Suosittele. Ja mä niinku aloitin pelaan tää peliä vasta eilen kunnolla. Tai no ylipäätänsä. No, joten siinä oli tää rannopelisarjan video. Toivottavasti piditte. Jos pidätte tässä videosta, niin mä voin tehdä tälle jatkoa. Hillclimb Racing 2 video vaikka rannopelisarjassa joskus. Ja tosiaan joo, muistakaa tykkäystä, tilatkaa kanavaa ja laittakaa kello päälle. Ne on kaikki ilmasta. Antaa hyvä onnea kaikkea clickbaitia, mitä opettajat sanoo. Joo, tosiaan mennään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on... Moikka!